meillä on hyvä tietosuoja, mutta ongelma on siitä, että tietosuojalain ja eri tietosuojalain tulkinnat muuttuvat ajan ja paikan suhteen. Toisin sanoen eri viranomaiset saattavat tulkita samaa lakia eri tavalla. Ja tämä aiheuttaa ongelmia siinä, että jos on monimutkainen rekistereitä hyödyntävä aineisto, niin saa eri puolilta erilaisia ohjeita. Ja kun toimijoita on paljon, niin tutkimuslupaa hakemiseen menee paljon aikaa ja siinä joudutaan iteroimaan ja vatuloimaankin välillä, että saadaan se kaikkia tyydyttävä lopputulos. Ja monesti on sellaisiakin tapauksia, että parhaimpia menetelmiä ei voida käyttää tietosuojasyistä. Onneksi nämä on hyvin harvinaisia tapauksia. Yleensä tietosuoja ei estä järkevää tieteellistä tutkimusta. Toinen ongelma, mikä meillä on, on sitten tämä aineistojen hajalla oleminen, eli aineistojen muodostamisen kestää kauan. Kun yhdistetään Kelan ja THL:n tilastokeskuksen, väestörekisterikeskuksen ja muiden toimijoiden tietoja, niin siinä saattaa mennä aikaa vuosikin ennen kuin se aineisto on. Ja jos on hyvin nopea tutkija, niin saattaa olla, että ne tutkimuskysymykset ovat jo ihan erilaiset kuin se, mihin se lupa haettiin. Ja sitten voi joutua tämmöiseen pahan kierteeseen, että sitten täydennetään näitä lupia ja täydennetään näitä aineistoja. Eli tähän tarvittaisiin muutos niin, että aineistot ja luvat saataisiin nopeammin tiedeyhteisön käyttöön.